No niin, terve, terve, terve. Katsotaan, mitä minä tehdään keittiöksi. Tekemään tämä keittiö on eritrealaisia keittiö, mutta kaikki mauste on molemmissa maassa. Jonkun vielä ei ole Suomessa, mutta ostetaan, niin mennään Helsingistä sen mausteita, sanotaan tälle, mutta ensin näytetään, tässä oli punainen sipuli, ei vielä mitä tehty, mutta ensin näytetään. Tässä on jauhetta tomaatti, tässä on punajuuri, tässä on jauhe chiliä, tässä on olio, tässä on kurkkuma, tässä on nautan nimet sielläkin, musta papper, tässä on tässä oli kana, tässä oli joku lehti, persaali, tässä on rosmaari. Kohtaan taas on takaisin tällä nimellä, ei muista hyvin ja takaisin sitten nauta tois. Tässä on valkoinen sipuli ja okra, sanotaan tämä okra, jossa on vaiheessa. Sitten me googletaan okra zero ja kirjoitan sen nimi, mutta jossain vaiheessa kirjoitan Googlessa sitten näytetään. Ei vielä hyvin tekemistä, tässä on viimeinen, kun ruoka valmista siihen eikä pitää laitetaan. Sen takia pitää ensin tutustua ennenkin tehdä tämä ruoka. Tässä on peruna. Ne heti takaisin nimen peruna. Ja sitten laitetaan start ruokaa tekemistä. Tässä on suola. Kaikki tämmöistä sitten tehdä yhdessä ruokaa ja sitten katsotaan mitä maista tällaisia koko aineella ruokaa sokoita tekemisestä. Ja sitten katsotaan sitten ehkä huomiseksi ottaa mukaan ja maista teille tämä ruoka, mitä maistaa, mikä on eriä. Mutta vielä tuossa on chili. Laitetaan ehkä tällaisia lusikkaa, sokerilusikka pieni, ehkä 3 tai 4. Laitetaan siihen sisällä, ei paljon kuuma. No, näytetään sitten huomiseksi. Kiitos tässä vaiheessa. Nähdään huomenna.